ela vai tomar, ela vai tomar, ela vai tomar na pepequinha. Terve, me ollaan junteroita. Me tehdään idioottistuntteja, tai ei välttämättä stuntteja, mutta jotain läppävideoita. Tossa on Sasu, mä oon Mursu. Kuvaajana tänään toimii Mr. Lörsson, näitä vaikka ittees. Tossa on Mr. Lörsson, katso kamera. Kai mä stunttaankin. Joo, mutta siis nyt sä toimit tossa kuvaajana. Niinku tää. Okei, nyt me tehdään schwabish. No, It's right there. Only for 2 euros. Look, 2 euros. 2. Let's buy. Pirkka! Yes. Havo? Siis, mulla on sellainen tarina, että yksi mun kaveri sanoi, että sheikkaa tätä ja juo sitä. Mä join puolet sitä pullosta, mä oksentelin ne kaikki ulos. Että oli hauska. Tästä paska. Hei. Voiko ostaa mulle tämmöstä? En mä osta kellekään mitään. Miksi? Ei mulla ole rahaa. Moi. Tossa. Kiitos. Se räjähtää Jos se räjähtää niin. Okei, nyt sä saat kuvaa meitä. No ne. Oota, no vuorotellen. Ai habos babos. Mä teen tokana, koska sä Okei, vabus. Miten vabus tehdään? Se jotenkin... Sinä täällä. heität sen, teet sillä, että heität sen tähän. Heität näin, otat käteen ja sitten habus. Okei. Kuvaa. Me kauemmas. Itsenne vittu. Vabus. Löysin tänään pyörän metsästä. No mä vedän keulaa tällä. Tätä mäkeä alas. Tärkein juttu on se, mä en osaa vetää keulaa. Ja tää pyörä on ihan rikki. Okei. Okei, nyt lähtee keulimiset. Oi vittu. Paskapyörä! Nyt hieman. Mun Lenni lokkediin vieläkin. Mitä mä oon lokkedin? Ai, se päällä nyt Nikka. Okei, siis nyt me tehdään hullu temppu. Okei. Mun pitää heilottaa Lenni silleen, että se pää niinku menee mun takaosalle jotenkin kiinni. Okei. YT. Ui vittu. Ai saatana. Lenni ei. Okei, Lenni haluaa ottaa ton töttörön tuolta pylältä pois. Sillä on vittu kumisaappaat päällä. Niin se yrittää nyt ottaa sitä pois. Katsotaan miten se pääsee sinne. Strippaako se? Joo. Okei. Shimmy jaa. Ota se vittu töttörö sieltä! Tärkeä paikan kammaa. No kyllä sä siellä kiipeilykäskyksessä jotenkin kiipeilit. Mut mulla oli valjaat. Kivaa. Kuvittele, että sulla on valjat. Sit kun sä tiput, niin sit sulla ei olekaan niitä. Selkä eteen vaan. Okei, Lenni, nyt ota tossa tolpasta just noin ja nouse. Se on Sillä helppoa. on kumisaappaat, niin se kaatuu. Let's look it up. Ja me saatiin se vitun totteri sieltä pois. Moi. Tässä oli tämän päivä tulee olemaan mitä tehtiin ja tässä nyt silleen mitä kaikkea tehtyä kuitenkin ja en mä tiedä, se oli hyvä päivä ja niinkö se oli ihan Sasu fell into the water. yeah. What? Is there water? Sasu fell again. Sasu. Bye bye.